kiivi, sakset, paperi. Kiivi, sakset, paperi. Äijä kova. Mut toi on mind game. Toi on mind game. Mua ei oo kukaan ikinä voittanut kiivi, sakset, paperissa. Älä siitä nyt hämmänny. Vapaaottelussa on voittanut. Mitä sä Tomas harrastat? Harrastan. Mä pelaan pleikkaa. Nice, mitä peli? Kodi. Kodi. Mä pelaan OVet. OVe. Tässä on last man driver nyt. Kodi ja OV pelaajat, ne ei tavallaan tykkää. Overwatch. Okay. Et sä tiedä mikä se on. Oi, nyt on tehtävä, kun pääsit himaan. Se on helvetin hyvä peli. Okei. Okay. Okei. Okay.